Lindros. Lindros pelaa hyvin kiekon maalille, jossa Aitola on ohjaamassa pakkina siis. Ja sitten pääsee Topi Nättinen paikkaan, mutta ei heilu vieläkään verkko. Nyt on Jyp-Akatemialla hyvä paine. Veikkaan, että tämä paine päättyy jäähyyn tai maaliin. Aitola ampuu, mutta Antti Lehtonen torjuu. Eikä päättynyt jäähyyn eikä maaliin, mutta huikea paine Jyp-Akatemialta. Kyllä, mä olin justiin sanomassa, että tähän mennessä on niin noussut esiin eniten just noin akatemia telaketjuosasto, mutta nyt sitten näytti myös tämä Nättisen ketju sitä taitoa, mikä heiltä löytyy. Hei, aika äijämäinen suoritus. Loppujen lopuksi vaikka kokoonpano on muuttunut koko kauden ajan ja tavallaan liika vie kermat päältä, niin aika äijämäinen suoritus tältä porukalle. Nättinen pudottaa vielä alaspäin. Tuo oli hyvä pudotus, koska siinä oli toiseen suuntaan paha mennä ja sitten leviää kummasti tilaa, kun Markkula ampuu ja kiekko maaliin! Joona Erving pistää pelin 1-0, kun 2.29 on ensimmäistä erää jäljellä ja sitten on vielä myllyt lähdössä käyntiin, mutta joka tapauksessa Jyp-Akatemia menee tässä ottelussa 1-0 johtoon. Ja se oli Samu Markkulalta ties kuinka monesta takakulmaa kohti ammuttu veto, ja Jyp-Akatemialta hanat auki maalien suhteen tässä sarjassa. Kyllä, ja se oli erittäin oivaltava tuo hyökkäyksen rakentelu, etittiin se tila sieltä, kun sitä laajoilta löytyi. Ja sitten Markkulalta erinomainen veto, ja Erving lähti hyvin tukemaan hyökkäystä. Hieno viimeistely Ervingiltä, ja tekee varmasti hyvää vihdoin, se oli se maali tähän peliin. Okille, Sepak menettää Mäenalaselle, niin hullulta kuin sen kuulostaakin, niin siinä joka tapauksessa kävi Sebok. 12 sekuntia erää on jäljellä, Sebok viivaan. Sieltä lähtee Parikan laukaus. Nyt sylkee Saikkonen eteensä. Jabala Sebok tasoittaa ottelun, kun 5 sekuntia on erää jäljellä. Pukukoppi maali vai kuinka? Kyllä se oli erittäin iso maali Hokille, mutta sanotaan nyt näin, että yllättyneet käsi pystyyn tästä maalintekijästä. Niin, ja ylipäänsä Valtteri Parikka heittää kiekko maalille ja palaa Sebok irtokiekko. Ja se oli se ensimmäinen irtokiekko, mikä Dennis Saikkoselta oikeastaan tuli koko erään aikana. Kyllä, justiinsa näin, että se sitten maksoi sitäkin isomman hinnan. Ja näin ollen peli on 1-1 ja joukkueet jälleen täysin lukuiset. Siinä Jaakko Jokinen löi kiekosta ohi maaliessa ja siitä pääsi Hokki huitoon sitä kiekkoa vielä maalille. Virtanen jättää kiekon Markkulalle. Markkula yrittää karistaa sitä humalojaa perästä. Topi Nättinen on kiekossa. Nyt on hyvä pyöritys Jyp-Akatemialla. Pirteillä jaloilla menee ja Topi Nättinen täräyttää ranteella kiekon maaliin. 12.06 ottelu toista erää jäljellä. Peli on 2-1. Ja se oli upea suoritus Jyp-Akatemialta. Kyllä se oli hieno maali, mutta täytyy sanoa, että vähän aikaa kun juosi Akatemia tuolla kulmassa, niin aika helposti sai Hokin puolustusviisikon levälleen sieltä. Ja kyllä oikeasti tosi paljon tilaa Nättiselle, mutta kyllä tuollaisella vedolla ihan millä tahansa tasolla aika hyvin tuhoja tehdään. Mutta Miska Humalajallakin pitkä vaihto. Eli ne aloitukset, mitä täällä päin otettiin, niin edelleen se tilanne jatkui tuolla. Pitkä pyöritys toisessa erässä, pitkät vaihtomatkat ja tulos on tämä. Kyllä siinä varmaan oli ihan tarkoituksellinenkin juttu tämän takia, että otettiin vähän tuosta kulmarallia ja juoksettiin sitä Hokkia ympäriinsä. Virtanen viereen Topi Nättisen. Topi Nättinen vaan Samu Markkula saa ohjattua kiekkoa maalia kohti. Lehtonen torjuu maali viivalta vielä tuon kiekon. Markkula pistää kiekon viivaan Topi Nättiselle. Topi Nättinen ampuu kiekon maaliin! Ja peli on 3-1. Jyp-Akatemia ottaa tämän kolmannen erän haltuun heti kärkeen. Ja nimenomaan tältä tulosyksiköltä heti vahvaa suorittamista. Kyllä Topi Nättinen on ollut nyt tänään se kapteeni, jota Jyp-Akatemia tarvitsee. Piste. Ja nimenomaan tuollaisten suoritusten myötä miehelle varmasti se itseluottamus kasvaakin, koska tietysti niitäkin pelejä on nähty, missä se itseluottamus ei kauhean vahvaa ole ollut, mutta Mikko Virtanen loistava maski maali edessä ja tekee sen häirinnän, mitä Antti Lehtoselle lain ja sääntöjen puitteissa saa tehdä. Kyllä siinä oli monen osa summa edelleen. Haluan korostaa, että Nätti se peliälyäkin tuossa tilanteessa. Moni olisi lähtenyt suoraan vaan roistukseen, mutta Nätti otti vielä tyhjät pois hienosti ja katsoi sen paikan, että mihin se menee. Pälve pistää kiekkoa Miikka Pitkäselle. Pitkänen eteenpäin kiekkoa. Nyt sitten pikkasen tuurillakin kiekko vielä paikkaan. Ja Saarepää pistää kiekon maaliin. Ja peli on heti 3-2. 19-17. Ottelun kolmatta erää jäljellä ja johan alkaa kolmas erää oikein avoimilla ovilla. Kyllä, ja semmoinen legendaarinen sanonta, kun kärjen pitää olla kärki, niin se on toteutunut tänään aika hyvin, että Jyp-Akatemialla kaikki kolme maalia vastannut ykköskenttä ja Hokilla molemmista kahdesta maalista vastannut ykköskenttä. Ja Saarenpäällä ei ensimmäinen läpiajoista tehty maali tähän ottelusarjaan vaan. Ja aika
maalintekijän suoritus tuohon väliin. Kyllä, kyllä mä viimeistin. Nikola. Nikola taistelee keskialueella, nyt paukeaa Humalojalle tilanne ja siitä mies pääsee vielä paikkaan ja mies vedetään nurin ja Nikan tulee rankkari. Kyllä, 11.52 on ottelun kolmatta erää jäljellä ja sitten vielä otetaan kylmän viileästi toki Elisa Vihteen mainoskatko. Sanotaanko näet kulminaatiopiste tämän pelin kannalta käsillämme? Kyllä, tämä on yksi niitä jääkiekon suolia. Katsotaan mikä on Miska Humalojan ratkaisu. Mies lähtee vauhtiin, halli mylvii ja mies pääsee vauhtiin ja ampuu kiekon maaliin. Peli on 3-3 ja tämä ottelu on ihan eri tavalla elossa. Iso maali jopa tämän sarjan kannalta. Kyllä varmasti nyt. Tämä oli erittäin iso maali. En mä oikein muuta keksinyt sanoa, mutta siis Jyp Akatemia vähän nyt näyttää sitten siltä, että kaatuu näihin omiin virheisiin. Niin, ei tietysti manata vielä, kun peli on 3-3. Ja nyt sitten... Nyt sitten jos joskus sen kärjen pitää olla kärki. Kauhea taistelu siinä on käynnissä. Lähden tästä kummalle tahansa voitto henkisesti olisi iso juttu, kun huomenna pelataan jo Kajaanissa. Ja sitten pistää Ville Virtanen miestä päin Dennis Saikkosta ja katsotaanpa minkälaisen jäähyn tuomari arpoo siitä tilanteesta, koska aika sekava tilanne siinä oli kaiken kaikkiaan. Veikkaan, että molemmille tulee. Eikö tukku Hokille? Katsotaanpa tämä tilanne. Noin niin kuin... No joo, kyllä sinne Korkeakoski auttaa kädellä. Täytyy myöntää, että sinne Korkeakoski kyllä työntää Saikkosen siitä maahan, että sikäli... Nyt täytyy oikein kehutaan oikein tuomareita. Nyt oli kyllä hienosti nähty. Kyllä. Niku. Markkula pääsee ampumaan ja hyvä on laukaus. Ja ihmettelen kyllä reellisesti sanottuna nyt kun... Jahas, sieltä tulee kakkonen. Ettei vain olisi pikku paikkaus hommat käynnissä. Mikko Virtanen lähtee kakkoselle. Ja se on väkivaltaisuus, mistä mies sinne kakkoselle lähtee. Ja se oli kyllä tyhmä jää. Erittäin tyhmä jää, vaikka kuinka olisi toisella puolella tullut tökkimistä. Niin ei vaan niin kuin varsinkin kun olet itse ylivoimalla tämmöisessä tilanteessa. On ollut tosi vaikeaa viime aikoina. Kaverihan taisi niskan päälle. Sulla olisi paikka lyö semmoinen niin kuin niskat poikkimalli. Niin sit sä meitä ottaa tommosen jäähyn, niin ei tosiaan oikein mitään järkeä. Vilenius koskee kiekkoon punaisen jälkeen. Näin ollen pitkään siitä ei tule parikkaa. Pälve ampuu kiekon maaliin. Peli on 3-4. Ja huh, minkälainen maali siitä vielä tulee? Oli Pälve sanalla sanoi itsekin aika yllättynyt tosta, että kiekko maaliin meni. Aikamoiseen maskiin se taitaa lähteä, koska Dennis Saikkonen ei tee oikein minkäänlaista torjuntaliikettäkään ennen kuin sitten kiekko on jo maalissa. Joo, kyllä ei sinne Saikkonen tainnut nähdä kyllä yhtään mitään. Että se olisi ehkä ainoa asia, mikä tämmöisen maali selittää, tuonne kuitenkin, vaikka yläkulmaan tuleekin. Ja ihan putke alle vielä. Niin. Ihan putke alle vielä tulee. Hieno maali joka tapauksessa. 2.37 tätä ottelun kolmatta erää jäljellä. Ja täytyy nyt sitten muistaa, että Mikko Virtasella on vielä rangaistusta jäljellä. Aika kalliiksi se jää tuli. Siinä on P-pisteiden välissä sanotaanko näet vähän ruumaa. 8 miestä. Wall of Death. Niin kuin hevikeikolla sanottaisiin. Topi Nättinen yrittää heti ampua aloituksesta kiekkoa maalille, eikä siinä onnistu. Ja sitten pääsee vielä raitilta ampumaan itse asiassa Patrick Forsberg, mutta Kajaani Hokki ottaa toisen kiinnityksen välierä paikkaan tästä ottelusta. Ja Hokin kapteeni Ville Hyvärinen onnittelut toisesta kiinnityksestä välierä paikkaan. Minkälainen tämä toinen osaottelu sinun nähdäksesi oli? No ensinnäkin kiitos, että kyllä Jyp Akatemia tuli kovasti alku ja me oltiin vähän telineissä pari ekaa erää, että ne oli kyllä kaksi ensimmäistä erää niiden, mutta sitten nostettiin omaa tekemistä ja kaivettiin sieltä se tärkeä voitto ja tässä vaiheessa niin voitot vaan ratkaisee, että millään mulla ei juurikaan ole enää väliä. Niin mitä sinne käytiin läpi, Jyp Akatemia pääsi tuossa tekemään suhteellisen ison maalin kolmannen erän alkuun 3-1, mutta sitten nopeasti heti kuittaus ja sitten vielä tasoihin, niin käytiinkö sinä sen 3-1 maalin jälkeen jotakin läpi vielä vaihtoehtoisesti? No ei, itse yritin siinä vaan sanoa, että niinku, mikä ei muutu, että jääkiekkopelissä voi tapahtua semmoista, että kaveri menee vielä kolmannen erän alkuun johtoon, mutta siitä ei pidä lannistua ja
nämä pelit kestää vähintään se 60 minuuttia, niin jaksettiin uskoa hienosti omaan juttuun ja tultiin rinnalle ja ohi. No, paluu arkeen koittaa sitten huomenna alle 24 tunnin sisään, pelataan jo Kajaanissa, niin miten tästä valmistautuminen siihen peliin alkaa? No ei mitään, hetki varmasti nautitaan voitosta ja sitten nollataan hommat ja palautellaan hyvin, syödään hyvin, nukutaan hyvin ja sitten huomista kohti. Et hienohan tämä on, kun saa pelata, että asiat voisi olla toisinkin, että voisi osa joukkueista on jo kesälomilla, että tästä pitää vaan nauttia, että siellä liigajoukkueetkin osa aloitti eilen lomat, niin hienoa, että saa pelata, että varmasti jokainen jaksaa näitä pelejä pelata. Kiitos Ville sinulle haastattelusta ja vielä kerran onneksi olkoon toista kiinnityksestä välieräpaikkaa. Kiitoksia. Tervetuloa Mestiksen playoffien puolivälierään toiseen sellaiseen JYP Akatemian ja Kajaanin Hokin välillä ja sen lehdistötilaisuus kyseessä. Ottelu päättyi Kajaanin Hokin 3-4 voittoon ja otetaan ensimmäisenä Kajaanin Hokin päävalmentajan kommentit Jari Laukkanen. Joo, kiitoksia. Vauhdikas peli, niin kuin oli ensimmäinenkin, ja oltiin varmasti pelillisesti kaksi ensimmäistä erää enemmän tai vähemmän perässä, mutta viimeisen erään saatiin mun mielestä ehkä ensimmäistä kertaa vähän jollain tavalla semmoista rohkeutta siihen meidän kiekolliseen pelaamiseen, ja en nyt sano, että se mitään parasta A-luokkaa varmaan se meidän hyökkääminen vieläkään oli, mutta Ainakin siinä nyt niin kuin jotain sellaista aihioa saatiin aikaiseksi ja sitten tietysti oltiin tehokkaita sitten noissa maalipaikoissa ja puolustaminen edelleen niin se on ihan hyvällä mallilla. Ensimmäinen erä tosin kyllä monta tilannetta lähti siitä meidän huonosta kiekollisesta pelaamisesta ja siitä niin kuin annettiin kyllä avaimia Akatemialle ja ei varmasti olisi ollut mikään vääryys, vaikka useampikin maali olisi kotijoukkue siihen ensimmäiseen erään tehnyt, että siinä kyllä maalivahti varmasti piti meidät siinä hetkessä pelissä mukana. Ja lyhyt on aika tässä, kun seuraavan kerran kiekko putoaa jäähän ja molemmilla tietysti on matkustamista, me matkustetaan yötä läpi ja Akatemia varmaan tulee sitten aamupäivästä perässä ja kello 17 sarja jatkuu. Kovaa sarjaa pelataan ja täytyy olla tyytyväinen, että kaksi kiinnitystä on tällä hetkellä Kajaanin suuntaan. Kiitoksia. Kiitoksia ja sitten JYP Akatemian päävalmentaja Jukka Ahvenjärvi. Meillä oli hyvät energiat tänään meidän pelaamisessa ja me ollaan nyt oikeasti päästiin kiinni siihen, mitä tämä playoff-kiekko pitää olla ja päästiin tuohon ytimeen kiinni, mutta niin maalit ratkaisee tämän pelin ja tällä hetkellä se on 2-0 Hokille. Huomenna uusi päivä, mennään sitä kohti, kiitos. Kiitoksia valmentajat, ja jos medialla on kysyttävää, niin se onnistuu tässä vaiheessa. Jos ei kysyttäviä ole, niin lehdistötilaisuus päättyy tähän, kiitos.